Pitkän katkelmuksen jälkeen Sortavalas tuosta pietti Vanhakylä-festivaali. Se kesti 2 päivää. Festivaalin programmassa oli seminuorua, masterkluassua, osuttelua, pajoda tanssijoukkoloin esitysty. Pia teeman oli Kalevala hepossu, sego Karjalan kandukansoin ei aina hellene kulttuuruperintö. Vanhakylä-festivaalin järjestäjän mukaan toinen päivä toi festariväelle kaikkea hauskinta ja jännittävintä. Mukana oli yhtye Kise Omine, Pohjois-Kylän musiikki ohjelmineen. Kaunis musiikki vei kuuntelijoita vanhaan kylään ja esitti lumoavaa kansantaidetta. Petroskoin valtion konservatorion Matitsi yhtye esitti oman luovan ohjelmansa. Paikan päällä kävijät voivat sekä kokeilla taitojaan muusikkoina että tanssijoina. Mestaripajat olivat jokaiselle auki. Klubimme on järjestänyt kaikki festarin mestaripajat. Täällä me esitämme keskiajan Karjalan ammatteja ja pukuja. Jos puhumme pukuja käsittelevästä mestaripajasta, pitää sanoa, että kaikilla naisilla on omin käsin ommeltuja pukuja. He kertovat keskiajan pukujen erikoisuuksista ja näyttävät, kuinka ne ommellaan. Festivaalin ensimmäisenä päivänä oli pidetty seminaari, jossa tutkijat Petroskoista, Sortavalasta ja Pietarista käsittelevät suomalais-ugrilaisten myyttien hahmoja Kalevala-eepoksessa ja aineellisessa kulttuurissa. 2 päivän aikana täällä vieraili paikallista väkeä ja vieraita muista kaupungeista. Tapahtuman järjestäjät ovat varmoja, että festivaali kiinnostaa ihmisiä muilta alueilta jatkossakin. Tavoittelemme ensinnäkin nuoria, koululaisia ja perheitä. Festivaali osoittautui myös turistien mielenkiinnon kohteeksi. Tänään tänne tuli ihmisiä muun muassa Moskovasta ja Pietarista. He koskevat kansankulttuuria epämuodollisessa ympäristössä. Festivaalissa voi tutustua myös 3 uuteen näyttelyyn, jotka olemme avanneet ensimmäisenä päivänä. Vanhakylä-festivaali on omistettu Kalevalan päivälle, joka juhlitaan 28. helmikuuta. Ensimmäinen oli pidetty vuonna 2017 ja tästä vuodesta lähtien järjestäjät aikovat järjestää sen joka vuosi taukoamatta.